Pikapelissä kaikki lyövät sotilaa ja älä hae tommosia. Tähän siis aseman siihen. Tää on tää kitikalle, tää ei näksydä ihmisiä asioihin, mitä mä oon oppinut. Älä hae tommosia. Se voi olla, se voi olla, se on paha vedä kyllä, en tiedä.
Thank you.
try and wiggle off it. Sitten, mutta ajatus on tällä hetkellä se, että ykkösryhmästä putoo 6 huonointa ja B-ryhmästä 2 parasta nousee. Mutta tämä on nyt ensimmäinen ajatus, tämä tarkennetaan vielä ja lyödään tuonne seinään. Eli tämä on tämmöinen hissi Tampereella, että menee enempi alas kuin tulee ylös. Ja on keksitty tästä jääkiekosta viimeisen paikoina. Näin on. Eli edelleen sama jatkuu, eli ryhmät 5 ja 6. Kävin ilmoittamassa tälle vaaleanpaitaiselle herralle, kolmonen ja nelonen tässä raitapaitaiselle, ykkönen ja kakkonen herra, joka on siinä raitapaidan vieressä, ja takka sitten Veikolle, kumpa siinä sitten on. Ja pelit alkaa nyt. Jos mä otan sen ykkönen, niin edelleen. Tähän mä olisin ottamaan eniksen. Kilpailutulokset on taas täällä ulkoa. Aika kilpailu tilanne. Thank you.
Yeah.